Jona mietin, kuinka mä katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Lukko asetuttu lehdistötilaisuuteen. Kauden aloitettelu päättyy kotijoukkueen 1-0 voittoon. Aloitetaan vierasjoukkueen päävalmentaja Pekka Rautakallio kommentoista. Mielestäni hyvä jääkiekkoilta, varsinkin tämmöisen kauden alkuun. Koska varmaan niin katsoja kuin TV-hekki ääressä, niin viihtyi peli mukana se, että meidän ylivoimapelaaminen oli vähän liian hidas tänään, jotta oltaisiin päästy siihen peliin paremmin mukaan. Mutta että kokonaisuudessa, niin kuin sanotaan, että oli ihan positiivinen ja hyvä korkkaus tälle kaudelle. Kiitos. Ja kotijoukkuepäävalmentaja Risto Duffa onnittelut voitosta, kommentit ottelusta. Joo, kiitoksia. Pekka on myös samaa mieltä, että vaikka vähän tehtiin maalia, niin oli ihan riittävä kiekkoriita. Tietenkin sarja-alauksessa aina se jännite ja kyllähän se meillä näkyy niin kuin vastustajillakin, että se ei ollut semmoista ihan aina kaikilla kohdin luontaista se pelaaminen, mutta sitten sitäkin kovempaa taistelua, että meillä oli näitä ensikertalaisia kanssa tässä, jotka liikaa käytännössä pelasi ensimmäisen kerran 3 kappaletta ja vielä siihen niin kuin neljäntenä, että aina oli arvotus, että miten se siitä lähtee. Mutta taistelu oli armoton ja todella tasaisten vaiheiden jälkeen niin